Morjesta ja tervetuloa Korsuun. Mä olen Miika. Sä olet. Sierra oli käynyt läpi melkoisen myllytyksen vuoden 1983 videopeli romahduksessa ja kohtalohetket oli käsillä. Ken Williamsilla oli jäljellä enää yksi kortti, joka oli nyt pakko kääntää, ja sen kortin nimi oli IBM. Aikansa suurempiin kuulunut tietokonevalmistaja IBM oli tuomas markkinoille uutta konetta PC Junioria. Sierran Hi-Res Adventures-sarja oli tässä vaiheessa jäänyt jo pahasti kilpailijoiden jalkoihin, joten oli aika tehdä jotain uutta. Ken Williams ja Sierran johtava koodari Time Zonen aikaan mukaan tullut Jeff Stevenson neuvotteli IBM:n kanssa uuden pelin konseptista. Peli hyödyntäisi 16 samanaikaista väriä, hahmo pystyisi liikuttamaan ruudulla ja myös muita hahmoja ilmestyisi dynaamisesti peliin. Ken ja Jeff lupasi IBM:lle kuutia tähdet taivaalta, sopimus syntyi. Itse pelistähän ei ollut vielä mitään hajua, kun nämä kaksi onnellista miestä palasi takaisin toimistolle, kertoo ilouutiset, rahahanat aukeaa ja toiminta jatkuu. Vastaanotto sen sijaan ei ollut kauhean riemukas. Jäljellä olevat työntekijät, joita oli noin 20 siitä 120, ilmoitti Sierra Haukanen liian ison palan. Ken Williamsilla kyseessä oli kuitenkin viimeinen olien korsi. Jos hän menisi nyt takaisin IBM:lle lakki kädessä, niin se olisi siinä, Sierran loru olisi lopussa. Roberta kiinnostui tästä uudesta mahdollisuudesta ja sai lopulta innostettua muunkin väen ryhtymään kehitystyöhön. IBM lähetti kehitystyökalut Sierran pääkonttorille ja Jeff Stevenson, Roberta Williams ja Corone-ohjelmoijia käärivät hihansa. Sierran uudelle pelimoottorille annettiin nimeksi Agi. Ruudulla pystyi olemaan 4 liikkuvaa kohdetta, hahmo liikkui ruudusta toiseen ja käskyt välitettiin jälleen kirjoittamalla. Pelimoottori oli uskomaton taidonnäyte omana aikanaan, sanalla sanottuna mestariteos, ja moni odottikin varmaan sille kehitetty uutuuspeli olevan lähinnä teknologiademo. Peli oli siis eräänlainen henkinen jatko-osa aiemmin julkaistulle Princess and the Wizard and the Princessille. Tällä kertaa pelaaja omaksui rohkean ritarin Sir Grahamin roolin. Grahamin kotimaa Daventry oli pulassa ja vain 3 maagista esinettä pystyy sen pelastamaan. Kaupan päällä esineiden löytäjä saa vielä kruunun, koska kuninkaalla ei nyt satu olemaan perillisiä lainkaan siunaantuneena. Pelissä kohdattiin sadusta tuttuja hahmoja, on Jaakkoa ja Pavunvartta, Hannua ja Kerttua, jne. Mikä mielenkiintoisinta, putsleihin oli erilaisia ratkaisuvaihtoehtoja. Grahamin seikkailut osoittautui arvostelumenestykseksi ja King's Questistä tuli Sierran kruunun jalokivi kertalaakista. Roberta Williams oli sarjan äiti ja toimi designerina kaikissa sarjan peleissä ihan sinne loppuun saakka, plus toki sitten muutamassa muussakin. Kehitystiimissä oli edelleen aika hapokas hippileirimeininki jälkinä näistä Sierran alkupäivien värikkäämmistä vaiheista, ja taloudellisen tilanteen ollessa edelleen melko kireä, konflikteilta siellä tiimin sisällä ei tälläkään kertaa vältytty. Jengi paino pitkää päivää ja yksi koodari itse asiassa rupesi kiristämään ylityörahoja Keniltä ottamalla tärkeän koodinpätkän panttivangiksi. Ken Williams sai kuitenkin ratkaistua tämän ongelman omaksi edukseen. Pelin kehitys jatkui, se tuli valmiiksi, mutta vastoinkäymiset sen sijaan eivät loppuneet siihen. Vaikka King's Quest oli vallankumouksellinen ja hieno peli, joka sai huikeita arvioita ja mainetta, itse PC Junior floppasi pahasti. Ei myytyjä koneita, ei myytyjä pelejä, tuttu laulu. Ja nyt viimeistään näytti siltä, että Kenille oli jäänyt niin sanotusti Maija käteen. Lopulta kävi kuitenkin niin, että se Maija saatiin siirretty IBM:lle, kun Sierra solmi diilin Radio Shackin koneliikkeen kanssa, joka myi menestykseksi osoittautunutta Tandy 1000 konetta yksin oikeudella. Radio Shack saattoi olla Yhdysvalloissa nimittäin ainoa paikka satojen kilometrien sisällä, jossa tietokoneita ylipäänsä myytiin. Tandy 1000 oli suurin piirtein sitä, mitä PC Juniorilla oli tarkoitus olla, ja mikä parasta, täysin yhteensopiva sen kanssa, ja sillä pystyi pelaamaan King's Questia. Sierra oli hetken aikaa Tandyn lähes ainoa yhteistyökumppali. Sierra oli hetken aikaa Tandyn lähes ainoa yhteistyökumppani pelialalla, joka päätyikin sitten Sierran pelastukseksi, sillä Radio Shackit notku King's Questia ja koneita, millä sitä pystyi pelaamaan. Vuosi 1984 oli ollut Sierralle painajaismainen, mutta nyt valoa rupesi näkyä todella tunnelin päässä.
King's Questin menestyksen jälkeen ruvettiin tekemään sitä, mitä kansa halusi, eli lisää. Vuoden päästä julkaistiinkin jatko-osa King's Quest 2 Romancing the Throne, joka englannin sanaleikki Romancing the Stone, eli vihreän kiven metsästyselokuvasta ilmeisesti. Pelaajan teot vaikutti pelimaailmaan ja meno oli kaikin puolin kuninkaallista, kun päähenkilö Graham oli saanut Daventryn kruunun päähänsä. Pelissä oli jopa alkuintro, joskin intron Graham on aika monen könsikäs verrattuna sitten siihen varsinaiseen pelin kynäniskaan. Audiovisuaalisesti peli ei eronnut mitenkään merkittävästi ykkösosasta. Ongelmia oli jälleen tarjolla erilaisia lähestymistapoja, joista rauhanomaisimmat vaihtoehdot tarjosi pelaajalle eniten pisteitä. Graham on siis nyt kuningas ja näkee maagisessa peilissä näkymän kauniista neitokaisesta, jota pidetään vankina tornissa kaukaisilla mailla. Graham pitää kerätä 3 avainta, jotta saadaan neito Valenis turvaan ja Daventryn kuningatar, koska hei, miksei. Mennään vaikeamman mukaan. Mukana jälleen satukirjoista tuttuja hahmoja, kuten Punahilkka ja Dracula. PC-versiossa oli jopa piipparilla tuotettuja versioita klassisen musiikin, no klassikoista. Kakkonen on monella tavalla suora jatkumo ykköseen ja peli menestyy jopa edeltäjänsä paremmin. Pelin kehitystiimistä löytyy muuten muutama nimi, joihin palataan sitten myöhemmillä videoilla jälleen kerran. Mark Crow, Scott Murphy ja muusikko Al Lowe. Love. No, vuoden kuluttua saatiin sitten jatkoa, kun King's Quest 3 näki päivänvalon. Pääsuunnittelijan toimii jälleen Roberta Williams. Tarina kuitenkin hyppäsi uuteen ympäristöön, Lyodorin valtakuntaan, ja päähenkilöksi vaihtui kuningas Grahamista tämmönen orpopoika kuin Gwydion. 17-vuotias orporaas on ollut ilkeä velho Manannanen. Nyt nämä nimet oikeasti. Manannanen kotiorjana tämän vuorikodissa, josta ilkimys väijyy sitten viattomia kansalaisia koko valtakunnassa. Pelaajan ensimmäinen tehtävä onkin löytää velhon loitsukirja ja livahtaa sen äijän pirulaisen kynsistä, sillä velho aikoo antaa pojalle erikoisen 18-vuotislahjan. Paku on vaan ihan kirotun vaikea homma. Tästä pelistä alkaa muuten meikäläisen kokemukset King's Questien parissa. Ei ollut ensimmäinen, mitä pelasin, mutta niin kuin kronologisesti taisi olla ensimmäinen. Ja voin sanoa, että nanna oli, kun se velho tuntui teleporttavan ruudulle ja höyrystävän pelaajan melkein aina, kun tuli oltua luvattomissa hommissa. Ei ollut kivaa. No, mutta matkalla kuitenkin kohdataan ihmisiä kiveksi muuttava antiikin hirviötär Medusa ja kaikenlaisia muita ryökäleitä. Ja tarina onkin sitten mennyt rutkasti eteenpäin edellisestä osasta, sillä kunhan Gwydion on selvittänyt välinsä tämän velhon kanssa, niin sille selviää myöskin, että hän on kuningas Grahamin lapsena kadonnut poika Alexander. Ja Alexanderilla on myös sisko Rosella, joka onkin nyt sitten pahassa liemessä siellä kotimaassa erään lohikärmen kanssa. Alexander ja Rosella löytää toisensa ja loppu on onnellinen. Hyvin klassista satumeininkiä. Pelissä oli automaattinen kartta, jolla pelaaja pystyi pomppaamaan paikasta toiseen, mutta se ärsytti osaa pelaajista, koska se oli tarpeetonta helpottamista, koska nämä pelithän oli muuten liian helppoja. Samoin kuin tämä päähenkilön vaihtuminen ei ihan kaikille varmaan kolissu. Myös loitsujen tekeminen jakoi pelaajien mielipiteitä, mikä oli osa tästä kopiosuojausta. Peli oli laaja ja näyttävä ja myi jälleen hyvin. Ja pelissä oli mukana myös tämmöinen kopiosuojaus, että sulla pitäisi olla alkuperäinen disketti siellä sisällä, mutta sen nyt sitten sai kuitenkin kierrettyä. Ken Williams oli meinaan tiukka periaatteen mies ja tokas yhdessä haastattelussa, että ei edes halunnut värvätä tekijöitä kilpailijoilta, eli muilta pelinkehittäjiltä, eikä edes oikeastaan tutustua kilpailijoiden tuotteisiin, jotta hommat pysyisi niin sanotusti gangstana eli aitona. King's Questit tuntuivat ajoittain jopa vihamielisiltä pelaajia kohtaan äkkikuoleminen ja umpikujineen, mutta jatkoivat kuitenkin voittokulkua. No, kaikella on aikansa ja paikkansa, niin myös pelimoottoreilla. Muutama vuotta aiemmin julkaistu Agi ei enää ollut uusi ja uskomaton. Jos Sierra meinas pysyä eturivissä, uutta oli keksittävä. Ken Williams oli liikematkalla Japanissa nimittäin havainnut paikallisten tietokoneiden olevan huomattavasti tehokkaampia kuin amerikkalaiset vastineensa. Ken näki, että pelinkin pitää kehittyä kohtaamaan uusi teknologia ja Jeff Stevenson laitettiinkin jälleen johtamaan kehitystyötä.
Uusi pelimoottori rakennettiin alusta asti laajennettavaksi erilaisiin käyttötarkoituksiin verrattuna suhteellisen suljettuun AGI:hin. King's Quest 4 toimii jälleen teknologian esittelyalustana, kun Sierra uusi pelimoottori Sierra's Creative Interpreter eli SCI näki päivänvalon. Mukaan saatiin tuki hiirelle ja äänikorteille ja pelin ulkoasu ja animaatioiden taso kohenikin selvästi. Tarina jatkuu suoraan kolmosen lopusta, tällä kertaa päähenkilönä on prinsessa Rosella. Kuningas Graham saa sydäriä virua kuolinvuoteella. Vanha kunnon taikapeili kuitenkin vinkkaa Rosellalle taikahedelmästä, jolla isäpapan henki on mahdollista pelastaa. Rosella tempautuu mukaan kunnon seikkailu, jossa onkin lopulta useamman valtion päähenki vaakalaudalla. Tällä kertaa klassikoista mukana on yksi sarvisia ja jopa Pandoran lipas, joka on itse asiassa mulla täällä nykyään. En avaa sitä. Pelin yksi erikoisuus onkin aika raja ja mahdollisuus kädettää se pääjuoni siten, että tarjolla tuli vähän ikävämpi loppuratkaisu. Eräänlainen äärimmilleen viety tämmönen dead end. Tosi kiva. Nyt PC-versionkin oli saatu tuki äänikorteille ja MIDI-musiikki hiveli korvia. Musiikeista vastasi nimittäin Hollywood-säveltäjä William Goldstein. Tämäkin yhteistyö Hollywoodin kanssa oli käytännössä ennen kuulumatonta, joskin nyt LucasArts on hieman rajatapaus tässä, tai Lucasfilm Games tässä vaiheessa. Kenin veli John, ei sukua John Williams säveltäjälle, kertoi, että ennakkonäytöksessä pelin musat oli liikuttaneet erään naisen kyyneliin saakka, jolloin Williams tiesi, että tästä tulee muuten kova juttu. Pelin naispuolista päähenkilöä voidaan pitää myös eräänlaisena erikoisuutena pimeällä 80-luvulla. Suunnittelija Roberta oli rohkea valinta ja itse syystäkin hyvin tyytyväinen ja oli hieman jopa vähän pettynyt, että siitä naissankarista ei noussut sen suurempaa kohua. Isompi poru heräsi kuitenkin siitä laadun valvonnasta, joka keskittyi sitten bugien litistämiseen ongelmien loogisuuden kustannuksella. Aikalaisarviot peleistä on kyllä huomioineet tämän. Ohjelmaan L.O. kertoi, että julkaisun lähestyessä pelin koodi oli niin karmealla tolalla, että käytännössä koko Sierra piti valjastaa työskenteleen kuukauden yötä ja päivää, jotta peli saatiin julkaistua pelattavassa kunnossa. Ei siis ihme, että sisältö jäi vähän lapsipuolen asemaan. Anteeksi. Tästä huolimatta King's Quest 4 myi 2 viikossa 100 000 kappaletta, joka on siis enemmän kuin esimerkiksi The Wizard and the Princessin yhteenlaskettu myynti. Pelistä tuotettiin myös tämmönen vanha AGI-versio vanhemmille koneille, mutta pelaajat jätti sen kauppojen hyllylle. Kaikkia Rosellan seikkailuja myytiin loppujen lopuksi 3-400 000 kappaletta vähän lähteestä riippuen, ja se viimeistään nosti tämän homman niin sanotusti nextille levelille. Sierra julkaisikin tämän jälkeen pian ensimmäisen osakeantinsa, joka osoittautui suureksi menestykseksi. Oikeasti, mikä noiden nimien kanssa on? Absence makes the heart go yonder. No joo. King's Questia julkaistiin parillisina vuosina ja niiden piti joka kerta räjäyttää pelaajilta niiden räjäyttää. Ken Williams palkkasi vuotta aiemmin televisio-ohjaajan sekä animaattorin Bill Davisin, ei muuten sukua surullisen kuuluiselle Sierran aiemmalle työntekijälle Bob Davisille, edelleen hollywoodisoimaan Sierraa. Davis toi mukanaan storyboardingin, jossa pelin kehityskaari piirrettiin paperille mahdollisten sudenkuoppien välttämiseksi, ennen kuin kukaan ehti kirjoittaa edes yhtä riviä koodia. SCI-moottorista leivottiin uusi painos ja kuten totuttua King's Quest sai toimia sille esittelijänä. Pelissä hylättiin pitkään palvellut tämä kirjoitusparseri ja näppäimistöllä ohjaaminen ja siirryttiin käyttämään pelkästään hiirtä. Näin oltiin Lucasfilmillä tehtykin jo pari vuotta aikaisemminkin. Tämäkään muutos ei tosiaankaan miellyttänyt kaikkia pelaajia, mutta oli uusille tulokkaille ehkä helpommin lähestyttävä. Ken Williamsin lanseeraama 10 feet rule, eli vapaasti suomennettuna 3 metrin sääntö muuten toimi jälleen. Tämä sääntö siis tarkoitti, että jos joku katsoo peliä 3 metrinkin päästä eikä sano vau, niin homma ei toimi. King's Quest 5 näyttää nimittäin 256 värin palettinsa ansiosta viehättävältä tänäkin päivänä, ainakin minun mielestäni. Peliin palkattiin graafikoita, jotka maalas kuvat, jotka jälkeen ne digitoitiin, joka tuo siihen ulkoasuunsa tietynlaista klassista ajattomuutta. Muutos oli yhtä merkittävä loikkaus ulkoasussa kuin äänikorttien mukaan tulo silloin audiopuolella muutamaa vuotta aikaisemmin King's Quest 4. Itse peliä markkinoitiin koko perheelle sopivaksi seikkailuksi,
helpolla hiiriohjauksella ja myyntilukemat rikko sitten sen 300 000 kappaleen rajan puolessatoista vuodessa. Ja pelin päähenkilöksi palautui jo harmaantunut, mutta taikahedelmän virvoittama kuningas Graham, joka todistaa alkuanimaatiossa, kuinka Daventryn linna katoaa magian vaikutuksesta savuna ilmaa. On muuten aika työlästä ton perheen elämä. Linna pitää palauttaa ja avuksi entää puhuva pöllö Cedric, joka ei varsinaisesti osoittautunut miksikään fanien suursuosikiksi myöhemmin. Pelin tapahtumapaikkana on Serenian valtakunta, joka oli tuttu jo Sierran toisesta pelistä The Wizard and the Princess. Piennä easter egginä muuten autiomaasta löytyy luuranko, jonka vahvistettiin kuuluvan tälle Wizard and the Princessin päähenkilölle. Pelin pääpahan roolia toimittaa velho Mordak, joka on hieman hiilenä veljensä Manananananin tyhmästä nimestä, no ei, sen kohtelusta King's Quest kolmosessa. Pelissä on siis varsin paljon viittauksia menneiden osien tapahtumien. Ja jälleen kerran arvostelijat kiukutteli epäloogisista ongelmista ja kerrasta poikkipulmista. Varsinkin tuo edellä mainittu autiomaa sai aika paljon kritiikkiä, koska se oli ihan tarpeettoman iso. Ja itseä jäi harmittaa se skorpion, joka tappoi mut joka kerta, kun sinne meni. Ei se vaan niinku tuntunut menevän perille Sierralla. No, mutta vuotta julkaisunsa jälkeen King's Quest V:stä julkaistiin tänne CD-romppuversio. Eli siinä oli tajunnan räjäyttävät 650 megatavua tilaa ja ne valjastettiin tällaisen digitaalisen puheen tuottamiseksi peliin. Poikkeuksellisesti tämä uusi teknologia vihittiin käyttöön ensimmäisenä Mixed Up Mother Goosein uutuusjulkaisussa King's Questin sijasta, koska CD-teknologia oli vuonna 1990 vielä ihan hiuskarvon päässä tästä kaupallisesta potentiaalista. Grahamin seikkailut piti puskea joulumarkkinoille. Ken Williams oli tehnyt ahkeraa kaupallista yhteistyötä laitevalmistajien, jopa keskenään kilpailevien laitevalmistajien kanssa, että ne sai puskettua nämä uudet laitteet markkinoille. CD-romppu ei valitettavasti lyönyt itseään läpi ihan niin nopeasti kuin toivottiin, joten Sierran seikkailut julkaistiin vielä muutaman vuoden ajan sekä korpulla että CD-rompulla. King's Quest oli Sierran niin kuin tosiaan lippulaiva tuote, joka vaikutti omalla osallaan koko peliteollisuuteen työntämällä teknologiaa pikkusen aina eteenpäin ja edesauttamalla esimerkiksi erillisten äänikorttien tuloa normaaliksi lisälaitteeksi tietokoneisiin. Tekniset puolet oli ollut King's Questin merkittävä myyntivaltti, ajoittain jopa sisännön kustannuksella, kuten ollaan ehkä huomattu. Kilpaileva LucasArts oli tehnyt tässä vaiheessa itselleen jo jonkun verran nimeä Monkey Islandeilla, Indiana Jonesilla, Maniac Mansionilla. Ron Gilbert oli esimerkiksi kirjoittanut epäsuorasti Sierraa kritisoineen Why Adventure Games Suck -esseen, jonka teesien mukaan siellä kehitettiin pelejä. Tästä seuraavalla videolla ihan reippaastikin lisää. Kutonen oli viimeinen Sierran peli, joka julkaistiin disketeillä. Pelissä oli aikanaan hieno 3D-grafiikoilla toteutettu intro, josta vastasi Hollywood-leffoinkin animaatiota tehnyt Kronos Digital Entertainment. Ja pelin päähahmoksi palautuu kolmosesta tuttu prinssi Alexander. Prinsukainen lähtee vihreille saarille etsiskelemään prinsessa Käsimaa, jonka tapasi edellisissä peleissä. Haaksirikkohan siitä seuraa ja kunnon seikkailu tietty. Satuvaikutteita eri saarille kaiveltiin tällä kertaa muun muassa Liisan ihmemaasta ja Tuhannen ja yhden yön tarinoista. King's Quest 6 Roberta Williamsin aisapariksi liittyy kirjailijataustainen Jane Jensen, ja Janein vaikutuksesta se näkyy hieman tämmöisissä aikuisemmissa teemoissa ja vähän synkemmissäkin. Siellä voi kohdata muun muassa itse kuoleman niin kuin henkilöitymän ja kaikkea muuta tällaista. Jonkinlaisen konsensuksen mukaan King's Quest 6 pidetään tuolla internetin ihmemaailmassa vähän niin kuin sen sarjan parhaana pelinä. Toki tästäkin riidellään varmasti loputtomiin. Computer Gaming World luonnehti King's Quest-sarjaa termillä vaniljajäätelöä pelimuodossa, joskin parasta vaniljajäätelöä. Pelissä oli kaksi toisistaan runsaasti eroavaa loppua sekä useita muuttujia pelaajan toimien mukaan. Peliä varten kuvattiin yli 2000 valokuvaa näyttelijöistä, joista sitten tehtiin hahmot ja niiden animaatiot. Jane Jensen kirjoitti peliin ärjyt 6000 riviä tekstiä. Peliä tehtiin 14 kuukautta kaikkiaan 20 henkilön voimin ja Sierra teki muuten eräänlaista viraalimarkkinointia lähettämällä pelin tämmöistä tunnuskappaletta eri radioasemille CD:llä ja kehotti sitten pelaajia soittamaan ja toivomaan sen soittamista radiosta. Josta kimpantuneena sitten muutama radioasema ihan uhkaili Sierraa oikeustoimilla.
sen verran juustonen tää Ysäri balladi on, että eipä mikään ihme. Kenzo Williamsin mukaan peli myi ekan viikon aikana 400 000 kappaletta maailmanlaajuisesti, joka on aika hirmuinen määrä verrattuna aikaisempiin. Ja näin ollen se oli joulun 1992 myydyin peli. Koska Sierra oli todella iso firma, niin heillä oli monta peliä työn alla. Niistä sitten lisää myöhemmin videoilla, mutta nyt hypätään King's Quest 7 pariin. Ulkoasu laitettiin taas kokonaan uusiksi. Pelin grafiikat ja animaatiot alkoi muistuttaa jo huomattavan paljon oikeata piirroselokuvaa. Digitoidut näyttelijät jäi historiaan ja pelin grafiikat toteutettiin käsin piirretyistä kuvista. Disney joutui palkkaa apuvoimiksi ulkomaalaisia animaatiotaloja, jotka ei ollut aikaisemmin tehneet animaatiota tietokonepeleihin, joka hieman hidasti tätä työtä. Uusittu ulkoasu jakoi jälleen mielipiteet, niin kuin totutusti fanikannassa, mutta melkoinen taidon näytös oli kuitenkin SCI-moottorilta, joka oli päivitetty nyt 32-bittiseksi ja tuki tämmöistä niin sanottua SVGA-standardia, ja värejä oli lisätty tyyliin ihan saakelisti. Valokeilaan pääsee lopultakin kuningatar Valanis, joka on aiemmin pysynyt jämäkästi sivuhahmona. Pääroolihan joutuu jakamaan tyttärensä Rosellan kanssa. Greyhamia ei muuten pelissä edes mainita. Läpäseekö peli silti Bechdelin testin, jää katsojan tulkinnan varaan. Kuningatar yrittää naittaa Rosellaa, mutta tätä kiinnostaisi enemmän jatkaa seikkailuitaan. Rosella livistää, kuningatar seuraa ja molemmat paiskautuvat maagisen portin kautta Rlyehin. Anteeksi, Eldritchin maailmaan. Rosella muuttuu vielä samassa hötäkässä peikoksi, vähän niin kuin käänteinen Shrek ennen Shrekkiä. Seikkailu on jaettu kuuteen lukuun ja käyttöliittymä muuttui taas ja tällä kertaa niin sanotusti hotspot pohjaiseksi. Eli hiiren selaillessa kiinnostavan kohdan ylitte aukesi siinä kohdassa valikko ja siitä toiminto valittiin. Aiemmin ruutuahan klikkailtiin vähän niin kuin sokkona, että pelit ei siinä mielessä korostanut niitä kohteita siinä ruudulla. Tietokoneet yleistyi sitä vauhtia, että peleistä oli lähes pakko tehdä entistä suoraviivaisempia, jotta uudet pelaajat löytää tiensä seikkailujen äärelle. Suunnitteluvastuu Roberta Williamsin kanssa jako tällä kertaa semmonen nainen kuin Lorelei Shannon. Robertan keskittyessä tällä hetkellä enemmänkin siihen samaan aikaan työn alla olevaan Phantasmagoria-nimiseen seikkailuun. Peli kosiskeli ulkoasulla ja uudella käyttöliittymällä lähinnä niin kuin lapsia ja pelinoviiseja. Arvostelijoiden mielipiteet, JNE, you know. Sierra antoi lopulta hieman periksi myös tässä armottomuudessa. Eli jos ja kun pelaajahahmo heitti henkensä, niin pelaaja pystyi kelaamaan sen kyseisen kohtauksen alkuun. Pelin pystyi tallentamaan vaan lopettaessa, joka on melko nilkkimäinen ratkaisu mielestäni, mutta Lucasin vaikutus oli pakottanut Sierran pohtimaan tätä pelaajan kyykyttämistä uudestaan näiden kuolojen ja kaiken muun ikävän suhteen. King's Quest 7 onkin ilmeisesti sarjan ensimmäinen peli, jossa ei käytännössä enää ole juurikaan näitä NS-umpikujia, jossa pelaaja voi siis, no joo, te tiedätte, pilata kaiken. Hello darkness, my old friend. I've come to talk with... No, kun 7 lopputekstit valahti ruudulle, niin päättyi myös eräs aikakausi pelaamisen historiassa. Seuraava King's Quest olikin nimittäin aivan toista maata. 1998 perinteiset seikkailupelit olivatkin jo kuolonkorinoissa ja tämä jakso jäi tällä erää sarjan viimeiseksi ja tavallaan jäikin viimeiseksi King's Questiksi. Tavallaan. Peli oli King's Quest enää vaan nimessä, joissain kansissa se oli jopa kirjoitettu huomattavan pienellä fontilla siihen Mask of Eternity-sanan päälle. Pelillä ei oikeastaan edes ollut sitä järjestysnumeroa 8 kaikissa yhteyksissä. Genrex vaihtui toiminnan ja perinteisen seikkailupeli hybridi hieman samaan henkeen kuin esimerkiksi vaikkapa myöhemmin ilmestynyt Witcher-pelisarja. Lisäksi pelimoottori oli vaihtunut täysin kolmiulotteiseen eikä päähenkilökään enää kuulunut kuningasperheeseen lainkaan. Aikamoista haipakkaa. Pelin alussa kuningas Greyhem näkee uhkavan näön, jossa ilkimys, jälleen ilkimys nimeltä Lucretto, tuhoaa ikuisuuden naamion ja vapauttaa näin kuolettavan energian valtakuntaa. Pakko sanoa, että näin luettuna niin aika korneahan näin on, että on.
Selviää myöskin, että valtakunnan ainoa toivo on köyhä ritari Connor, jonka kenkiin pelaaja sitten loikkaa. Kuningasperhe kerkeää kumminkin muuttumaan kiveksi ja Connor varnoo hoitavansa homman kotiin, vaikka henki menisi. Tässä pelissä on haettu ihan niin kuin Raamatusta asti näitä lähteitä, joskin sitten vähän pienellä kiertoilmaisuilla. Pääpahis on aika helppo veivata Lucretosta Luciferiksi. Pelistä löytyy Chalice of Order, joka on käytännössä Graalin malja ja niin edespäin. Pelin moottori oli muuten tuotu niinkin erikoisesta paikasta kuin lentosimulaattoreista. Three Space, jolla nimellä se tunnettiin, ei osannut kuitenkaan animoida näitä liikkuvia kappaleita, piirtää tekstuureita lähietäisyydeltä tai oikeastaan tuottaa näitä puheleikkeitä. Ja sen muuntamiseen menikin sitten tuottaja ja toisen pääsuunnittelijan Mark Seibertin mukaan lähes vuoden päivät. Roberta Williams ei tässä vaiheessa enää ollut kovin aktiivisesti mukana kehityksessä, vaikka hänen tittelinsä edelleen oli suunnittelija. Sierran tutkimustiimi oli selvittänyt, että suurin osa pelejä ostaneista ei pelaa pelejä edes kokonaan läpi, saatika useita kertoja, joten ongelmiin ei ollut tässä vaiheessa enää niin kuin varsinaisesti useita ratkaisumalleja. Mask of Eternityn arvioidaan myyneen loppujen lopuksi kuitenkin kaikkiaan 750 000 kappaletta, mutta tämä kertoo ehkä enemmänkin markkinoiden kasvusta kuin pelin varsinaisesta laadusta. Mask of Eternityn valmistuttua Roberta Williams seurasi miestään Ken Williamsia varhaiselle eläkkeelle, ja vuotta myöhemmin Sierra olikin jo käytännössä selvitystilassa ja oikeastaan niinku... Mielipiteet. No, sanotaan nyt heti kärkeen, että mä en ole edes pelannut yhtäkään King's Questia alusta loppuun edes läpi. En lähellekään. Mä oon pelannut ainakin King's Quest 3, 5, 1 varmaankin joskus, 4. Eli mä oon niinku pelannut niitä sieltä sun täältä. Mut yksinkertaisesti Sierralla oli toinen pelisarja, Quest for Glory, joka oli vähän niinku samaa genreä, mutta mun mielestä teki vaan kaiken yksinkertaisesti paremmin. En tiedä, mutta niin kuin sanottu, niin vaniljajäätelö myy edelleenkin aika rutkasti ja King's Quest oli Sierran kaikkein myydyin tuote. Sierran peleissä oli varsinkin alkupäässä se semmoinen tunne, että tekijät oikein väijy pelaajaa, niin kuin ne yrittäis niin kuin tahallaan aiheuttaa sitä pahaa mieltä. Ja siis sen niin kuin haasteen ja pelaajan kiusaamisen välillä on hiuksen hieno ero, ja Sierralla se oli kyllä, sanotaan, siinä ja siinä, King's Questissä vallankin. Toisessa videossa sanoin, että Sierran pelit oli laatua alusta loppuun, ja tietyllä tavalla näin onkin, Imperfectissä. Se on sitä totta, koska kun ei ole vertailukohtia, niin sen ottaa minkä saa ja pyytää lisääkin. Jälkikäteen voin ainakin itse hampaita kiristellen todeta, että ei ne alkupään Sierran pelit mitään oikeasti hyviä pelejä ole. King's Quest oli kuitenkin edelläkävijä ja pysyi suurimpana pelisarjana ihan Sierran loppuun saakka. Oletan siis, että syy oli sama kuin sen vaniljajäätelön kanssa. Oli miten oli. Seuraavassa videossa hypätään kuitenkin vihollisen leiriin ja aletaan ruotia Lucasfilm Gamesin pelituotantoa sen alkuvaiheessa 80-luvulla. Heitäpä kommentteihin MP King's Questeistä omat suosikit, omat inhokit ja kaikki muutkin kommentit on tervetulleita. Hirmu kiva, kun jaksoit katsoa tämän videon. Tilaa kanava, jos siltä tuntuu. Lisää tämmöistä matskua on nimittäin tulossa. Kiitos ja palataan. Heippa!